No niin, ja oikein hyvää uutta vuotta vihdoinkin. Vuosi vaihtuu ja tosiaan headliners promo meillä vissiin tänään alkaa ja mä oon saanut tämmöiset hienot kissan korvatkin tänne näin vuoden kunniaksi, joita nyt ollaan tosiaan sitten kattimiehenä täällä. Ja objektiivit, mennään katsomaan ensimmäisenä, onko meillä mitään kivoja objektiiveja täällä. Ja headliners Felipe Anderson, eli joka vuotinen lappu tästä saadaan. Ja ihan täysin siis samanlainen, siis kun on tuommoinen beast-pelaaja. 93 pace, 91 dribbling, 80 shooting, 80 passing. Ja aini tosiaan muuten valitan, josta taustalta kuuluu meteliä. Mulla on siis täällä uuden vuoden juhlat käynnissä. Kunnon siis juhlameiningit ja paukekin kuuluu tuolta ja kaiken näköistä kuuluu, mutta ei tässä nyt häiritä, mutta joo. Rivals wins, tänne tuli näköjään tämmönenkin, en ole aikaisemmin tämmöistä huomannut, winning battle. Joo, täällä näköjään kaikista voitoista saa jonkinnäköisiä palkintoja täällä. Mutta Felipe Anderson, hyvin kovan näköinen lappu, niin kuin aina, nopea, hyvä dribbling, ok shooting, ok passing, ja vissiin, että upgrade menee ihan täysin samalla lailla kuin aikaisempina vuosinakin. Elikkä, no tässä ei nyt näy sitä infoa, mutta muistaisin, että se menee niin kuin voittojen mukaan. Mä en ihan tasan muista, että miten ne meni niitä voittojen mukaan, mutta kuitenkin. Ja SBC:nä voin aloittaa. Ja nyt vihdoinkin on tullut tämä Matteo Kovacic vastaan Naby Keita. Ja tässä on kyllä niinku kaksi tyylisintä pelaajaa, mitä näistä olisi voinut valita näistä jengeistä. Elikkä tosiaan ei mitään kyllä kovin, siis niinku pelaajat on ihan, siis kyllä nämä laput näyttää nyt nopeasti katsottuna todella hyviltä. Mutta pointti oli se, että nämä pelaajat ei ole mitään kovin fanien suosikkeja ja katsotaan. Hajuttomia, muuttumia, verittömiä, mutta Kovacic on kyllä, katsotaas, 80 pace, 92 dribbling, 88 shooting, 62 shooting, 63 defending, 64 fysiikalla, tukla 4 tähden, hai, uskomattoman kova CM, ja oikein hyvä tommonen niin kuin secondary CDM, eli jos on joku kunnon puolustampi CDM, niin tää on siihen hyvä toiseksi CDM-ksi, semmosena enemmän pallollisena, mutta vähän lyhyemmän puoleinen on tosiaan. Finishing on näkin todella heikko, että boksin sisällä tällä ei kannata kyllä laukoa, mutta toi pace-jakauma on kyllä aika mielenkiintoinen, eli siis kiihtyvyys on todella iso, mutta sprint speed on kyllä yllättävän pieni, että ehkä mä en tiedä, onko noin pieni kuitenkaan loppuksi kauhean hyvä, mutta muuten kyllä näyttää siis oikealla rukkalta, toi dribbling on ihan uskomattoman hyvä, ja passing on myöskin ihan älyttömän hyvän näköinen. Ja ei tässä nyt kyllä oikeastaan niin kuin sinänsä mitään huonoa sanottavaa ole tästä. Katsotaan Snappy Keita, vaikka se on kyllä aika samanlainen, ja aika täysin samanlaiselta lapulta näyttää. Elikkä, siis okei, okay, tää on siis ihan täysin siis melkein copy-paste, siis joo, nää statsit on melkein täysin identtiset. Okei, okay, tää osaa vähän enemmän puolustaa, ja toi pace-jakauma on kyllä tälläkin hyvin mielenkiintoisen näköinen, eli 90 kiihtyvyys, 76 sprint speed, eli kiihtyy nopeasti, mutta kovin kova ei kuitenkaan loppujen lopuksi kulje. Shooting on hyvin ok miinus. Passing on hyvä, long passing voisi olla ehkä vähän isompi kyllä, ja ei kyllä ainakaan minkäännäköistä kiertoa saa sitten noihin syöttöihin eikä vetoihin. Ja kyllä niin kuin tällaisella nopealla kattelulla, niin kyllä tämä Kovacic näyttää kovemmalta. Mutta en mä tiedä, saa nähdä minkä hinta siellä on, 83-86, veikkaisin, että toinenkin on sitten 83-86. Kyllä, ja vaikuttaa olevan kyllä vähän valioliiga lisää. Nämä mun mielestä ei nyt ihan niin hyviä ole, että pitäisi näin kalliita olla, koska on aikaisemminkin nähnyt keskikenttäpelaajia, mitkä on ollut aika lailla samaa tasoa ja ne on ollut hyvin paljon niin kuin halvempia. Mutta toisaalta nämä on näitä showdown-lappuja, eli nämä pystyy saamaan plus 2 ottaen huomioon sen kumpi voittaa. Ja kummatkin on ihan kovassa formissa olevia joukkueita ja ihan kumpi vaan oikeastaan voi voittaa. Mutta mä sanoisin, että jos Kovacic ja Chelsea voittaa, niin tää lappu tulee olemaan kyllä todella hyvä siinä kohtaa, koska se on plus 2 kaikkiin statseihin, ja sitten on niin kuin 82 pace, 94 dribbling, 90 passing, kaikki muut saa sitten vielä plussaa lisää, eli siis Kovacic näyttää ihan uskomattoman kovalta, jos Chelsea voittaa, ja Keita taas näyttää sitten ihan hyvältä, jos Pool voittaa. Mutta onko sitä mitään muuta? Tuossa oli yksi Winter Wild Card Challenge, mutta eikö täällä ole yhtään mitään headliners SBC, tää on näköjään super sub, mistä saa coin boostin, 500, onko ikinä sanonut SBC:stä coin boostin, eli 25 kopakettia coin boostin, hyvin mielenkiintoinen valinta, mutta SBC:ssä ei ollut sen enempää, nähtäisikö me siihen tiimi, jostain se tiimikin oli kyllä tosiaan liikattu jo aikoja sitten, ja
Voitaisiin kyllä saman tien käydä tuolta Footbinista katsomassa, kun se ei kuitenkin näkyy tuossa pienenä kuvana vaan, joten ihan pieni hetki. Nyt toivotaan, että nämä äänet ei katoisi tässä, koska mulla oli silloin viimeksi teknisiä ongelmia, mä en tiedä mistä se johtuu. Joten toivotaan, että ne on nyt fiksattu. Mä kyllä tein testejä tuossa ennen videoiden aloittamista, että pitäisi toimia kaikki, mutta sitä ei kyllä ikinä tiedä. Mutta näin, nyt me ollaan Footbinissa ja toi on Fanta-lappu, jota mennään täältä alusta. Ja näyttää kyllä aika lailla olevan just ne pelaajat, mitä oli myöskin liikattu. Eli Kandreva, 25-koja tässä vaiheessa. Hyvin mitään sanomaton lappu. Ei niin kuin näkee näistä statseista, että ei kyllä niin kuin mitenkään kovin kummonen. Ja tästä hinnastakin näkee jo, että ei mitenkään silleen ihan älyttömästi ketään kiinnosta, joita mennään vaan saman tien eteenpäin. Patrick Schick, joka viime kaudella oli ihan älyttömän kova, tällä kaudella ei ole ehkä ihan niin kova ollut, en ole ihan niin paljon nyt kattelu noita Leverkusenin, niin kuin, että miten siellä on pelit mennyt ja miten pelaajalla on pelit mennyt, ja tämä lappu näyttää kyllä myös siltä, että ei ole kyllä mitenkään kovin kummonen. Ei oikeastaan mistään kotosi. Kalidou Koulibaly, täällä on itse asiassa tällä Koulibalylla, mä en tiedä onko joku testannut tätä, mutta täällä on todella hauska juoksutyyli, se niinku juoksee silleen niinku tässä asennossa eteenpäin. Näyttää hyvin hauskalta. Ja siis on todella 84 base, 90 defending ja 89 physical, ihan tajuttoman kova. Ja Ankurge, kun heittää, niin on muuten sitten ihan tajuttoman kova. En mä tiedä, ehkä jopa Shadowy, koska tuo Ankurge kauheasti boostaa. Ja täällä tää näyttäisi kyllä ihan uskomattoman kovalta. Ja itse asiassa laitaisi tosta nyt yksi pykälä blussaa tosta. Jos tää nyt haluais toimia. Ei, tää ei nyt jostain syystä halua toimia. No, kyllä te näette tästä, kyllä te näette tästäkin. Eli Koulibaly, vaikeat linkit, mutta muuten todella siis ihan väittäisin, että yksi pelin poikempia puolustajia. Yannick Carrasco, tää oli niin kuin FIFAn alussa ihan uskomattoman biisti. Ja noin, nyt se halusi toimia. Taitaisiko me näin, no niin. Eli FIFAn alussa todella biisti, ja tää näyttää kyllä siltä kanssa, että todella biisti, ja Atletikon tuntien, niin ne kyllä tulee voittamaan. Muistin, että ne voi saada niinku +3 upgradea kokonaisuudessaan. Ja silloin tää on siis 91, ja siitä voi jokainen laskea, että mitä +3 boosti tekisi tälle, ja silloin tästä tulisi ihan tajuttomaan kova pelaaja. Eli todennäköisesti tässä kohtaa Dead Eye voisi olla ihan kova, voisi olla hyvä tuonne laidolle, tai sitten jos pelaa 4-2-3-1, niin siihen olisi ihan älyttömän kova sen laidalle. Laitakämiksi, ja ei mitään huonoa sanottava tästä, todella kova lappu. Giovanni Simeone, muistaakseni tämä on sukua Diego Simeonelle, eli koska tämä sen poika tai jotain. Ja tupla 3 tähden, siinä on kaikki oleellinen oikeastaan, statsit näyttää kovalta, ja en tiedä, en usko, että Hellas Verona on mitenkään kovin kummonen jengi Serie A:ssa, mutta ei ole fakta, en ole sitäkään niin paljon katsellut. Mutta kyllähän tämä nyt +3 boostilla todella hyvältä tulisi näyttämään sinänsä, mutta tupla 3 tähteä, joten vähän niin ja näin. Mutta Jumping 99, Heading 99, harkumatta ei 181 senttiä, pitkästä oli 190 senttiä, niin taisi olla todella hauska lappu käyttää. Luis Diaz, yksi näistä pelaajista kanssa, mikä oli FIFAn alussa ihan uskomattoman käytetty, ja sen jälkeen kaudun kokonaan tuplen 4 tähden, 94 pace, 90 dribbling, 87 shooting, 80 passing, ja tämä kyllä tässäkin on sellainen lappu, mikä näyttäisi ihan uskomattoman kovalta, jos tämä saisi sen boostin vaan. Mutta tämän balance on kyllä vaan 78, että se on kyllä vähän huolestuttava, mutta muuten näyttää ihan tajuttoman kovalta, niin kuin miettii, jos tämä sen boostin saa. Mä en muista, oliko se, mä en yhtään muista, miten nämä headlinerit boostas. Mä muistan, että niinku se jengi vaati niitä voittoja, mutta mä en vaan muista, oliko se, että niinku piti voittaa 3 putkea vai tai 4 putkea. Taisi olla muuten joo silleen, että 4 piti voittaa putkeen, niin sit sai se boostin siinä. Mutta joo, ihan uskomattoman näköinen tulee olemaan, jos tää sen boostin saa. Sitten on Acuña, joka on saanut niinku ihan tajuttoman boostin taas. Tää on, kuuluu taas siihen EA Promo Gangiin, joka tuntuu saavan näitä lappuja niin kuin ihan tyhjästä melkein aina. Viime vuonna sai sen pelin paikahan lapun, kaikki statsit oli jotain 97. Ja nyt on saanut kyllä siis todella kovan boostin taas. Tosta siis +2 boostia, se on saanut 7 pacea lisää, 1 shooting, 2 passingia, 3 defendingia, 3 physicalia. Ja toi pace boosti on kyllä semmonen, että se kyllä niinku
Niin, miettii sitten, että miten antaa sille, sille plus 3 vuosista, ja vissiin Sevilla on ihan ok jengi, että ihan hyvin vois jopa hoitaa sen muutaman pelin putkeen, mutta siis Acuña ihan uskomattoman kova, näyttäisi kyllä keskikentällä samalla kuin aikaisemmin, että siis jonain CDM:nä ihan uskomattoman kova, tai niin, keskikentällä taisi kyllä ihan uskomaton, mutta laitopakkina, en tiedä, onko sitä ehkä vähän liian hidas siihen katalystillä, mitä mä itse tykkään käyttää, niin ihan ok näköinen, mutta Acuña, ei mitään paha sanottavaa, ihan hyvän näköinen. Sitten Virgil van Dijk, tässäkin on kyllä yksi niin kuin Koulibalyn kaltainen puolustaja, 81 pace, 90 defending, 80 fysikalia, Liverpool kyllä tulee ihan taatusti voittamaan, että tämän sen boostin saa. Siis mä en muista, että oliko se niin kuin plus 2 vai plus 3 vai miten se meni. Mä jossain muistin näkemään, että se olisi ollut niin plus 3 se boosti, mitä saa. Mutta kuitenkin, oli se mikä ikinä tahansa, niin Van Dijk tämmöisenä jo ihan uskomaton. Ankkuri vaan saman tien, ihan tajuton. Siis kaikki pallot jää tämän jalkaan, 193 senttiä pitkä, ihan uskomaton. Reece James, toinen lappu, mikä on sanottu kunnon boostia. Tai nyt ehkä ihan niin isoa boostia kuitenkaan loppujen lopuksi tuosta 84. Pacea taas siellä on lisätty plus 6 kappaletta. Ei jää tykkältä pacea boostailla, koska pace. Ja niin, ei tässäkään mitään, siis hyvin tavallinen laitapakin näköinen ja mä heittäisin katalystin. Nostaa pacein hutappiin, osaa syötellä, osaa puolustaa ja osaa olla fyysinen. Ei mitään huonoa sanottavaa tästä. Agility 79, vaikuttaako laitopakilla niin paljon? Väittäisin, että ei. Mutta siis ihan Valioliiga nyt ihan top laitapakkeja. Veikkaan kyllä, että hintakin tulee pysymään tosi ihan ok se Chelsea kanssa. Todennäköisesti tulee voittamaan muutaman putkeen jossain kohtaa. Sitten tosiaan tässä on tämä Felipe Anderson, mitä katsottiin jo. Tämä on hyvin geneerinen laitahyökkäjälappu. Ja väittäisin kyllä, että ihan niin kuin objektive kannattaa tehdä. Siis jos veikkaisin, että Brasilia ja linkit on monella. Ja myöskin Serie A ja myöskin biistilappu. Ja Lazio on ihan kova jengi, joten sen boostinkin voi saada, joten pelkästään tämmöisenä, jotain näyttää todella hyvältä vaikka Marksmanilla, tai sitten vaikka se Dead Eye, niin näyttää kans oikein laadukkaalta. Ja kaksi viimeistä, Christopher Nkunku, jolla on niinku jo 1000 miljoonaa kappaletta näitä spessulappuja, ja pitihän se nyt yksi lisää saada vielä tähän näin, eli 4 skillit, 3 tähän weak foot, ihan tajuttomat statsit tässä kohtaa, ja Leipzigillä on kyllä mennyt vähän heikosti tää kausi, ne on siellä jossain siellä 10, mutta se potentiaali on siinä kyllä, että ne sais sen käännettyä vielä takaisin, ja jos tää saa sen boostin, niin tässä on siis, tää on ihan uskomaton, silloin niin kun nousee pace 90, dribbling johonkin 95, shooting melkein 90, defending, physical yli 80, passing vielä, siis tää olisi ihan tajuton lappu, jos tää sen boostin saa. Ei niinku mitään huonoa tässä, ei yhtään mitään huonoa. Weak foot ehkä 3 tähteä, niin ehkä sen voisi 4 tähteä olla, mutta niinku ei voi enää liikaa pyytää. Ihan käsittämätöntä, täällä voi oikeastaan mitä tahansa tehdä. Tää voi olla hyökkäjä tai puolustaja tai ihan missä vaan. Ja sitten on Kylian Mbappé, ja tästä ei kyllä voi niinku mitään muuta, niinku ei, tässä ei pidä sanoa mitään, vaikka tämä saisi boostia, niin tämä olisi kyllä ihan niinku pelin top hyökkäjä. 5 tähän skillit. 4 tähän weak foot, 99 pace, 90 shooting, 94 dribbling, finisher paikka, 95 shooting, 97 dribbling, ihan tajuton, ei mitään huonoa, ja siis niin, Marksman voisi olla ihan kova, siis pelin ihan top hyökkäjä, ja ei mitään muuta voisi sanoa, tämä tulee kyllä maksamaan ihan älyttömästi, eli price range 6,1 miljoonaa, veikka kyllä se tulee siinä pysymään aikalla, koska PSG tulee voittamaan, koska ne johtaa jollain jo ainakin 100 pisteellä siellä League 1:ssä. Joku koputti mua vielä, mutta kuitenkin joo, eiköhän tämä video olla tässä, ja siis hei, kiitos tästä menneestä vuodesta, tämä oli mun siis ensimmäinen kokonainen vuosi, kun mä tein videoita. Ja niin, hulluuta on ollut. Ihan älyttömän siistiä hommaa tehdä videoita ja ensi vuonna iso juttu tulos. Ja älkääkä sitten paukutelko niitä paukkuja niin paljon, että teidän silmät menee tai mitään muutakaan loukkaantumisia tulee. Ja jos alkoholia vedätte, niin muistakaa, että älkää sitten ihan liikaa ja kaikkea muuta hyvää. Ei mitään muuta. Kiitos tästä vuodesta kaikille todella paljon ja viimeisen kerran tänä vuonna kiitos katsomisesta ja me nähdään sitten taas kun on uutta kontenttia.